No ehkäpä kun isä oli filosofiaa lukenut ja puhuttiin paljon filosofeista, niin itävaltalaisfilosofi Wittgenstein oli idoli. Mä luulin, että hän on oikeasti olemassa oleva ihminen, kun isä sitten niin paljon puhui. Ja kun meillä puhelin soi ja menin vastaamaan, niin mä aina kysyin, että ootko sinä se filosofi Wittgenstein. Että se tuntui aikaa sitten kuollut ihminen niin elävältä meidän perheessä. Itselläni ei ole koskaan ollut minkäänlaisia idoleita, mutta oletan, että ne on monille ihmisille tärkeitä. Totta kai se arvojohtajuus on tavattoman tärkeää. Lapset, nuoret, ne on keskeistä meidän tulevaisuudelle. Sukupolven lupaus, että jätetään maa heille paremmassa kunnossa kuin se itse on peritty. Varhaiskasvatuksesta kouluun ja sitten mielenterveyden palveluihin nuorille. Se on tärkeää. Sitä tulisin esillä pitämään. Pidetään meidän nuorista huolta. Se on mun mielestä tosi tärkeää, että huolehtii lapsista ja niiden hyvinvoinnista ja sillä alueella, missä ne elää. Koska hyvinvointi ja hygienia on tosi tärkeää lapsille, koska kaikkialla ei ole niin hyvät olosuhteet lapsille ja nuorille. Että mun mielestä toi on oikeasti tosi hyvä juttu, että jos siihen parempaan tulevaisuuteen yrittää aina pyrkiä. Suomalainen historiallinen kokemus, sehän on arvo itsessään, miten me ollaan noustu maailman katolle. Se on tavattoman tärkeää tuoda esille se Suomen tarina. Ja sitten sen lisäksi rohkeutta, viisauden tavoittelua, mitä Suomessa on aina arvostettu. Me ollaan maailmanluokkainen yhteiskunta. Ja hyvänä meillä on myös kohtuullisuus. Ja sitten se, että Suomessa on oikeudentuntoa, uskoa tulevaisuuteen, toivoa ja lähimmäisen rakkautta. Ne muodostaa meistä niin kuin yhden ison kansakunnan. Ja mun mielestä nämä arvot oli tosi hyvin, ne oli semmoisia peruskanta-arvoja, jotka vähän niin kuin liittyy kaikkiin ihmisiin. Ja kaikki ihmiset voi varmaan nähdä itsensä näissä arvoissa.